tunnen ja ihmisen ongelma mulla on Microsoftin kanssa. Kun ikä on tullut, ei aina muista. Mä en saa sitä peruttua, sitä tilausta, niin kun mä ainakin 10 kertoja soittanut joka kerran, niin kysyy, että sähköposti, mikä se on? No mä sanoin, että sehän mä soittelisin teille. No niin, olen maksanut noin 100 ja olen soitellut ja sanotaan, ne vetoa aina, ei voi tehdä mitään, levittelevät käsiään. Ne onko todella meidän kuluttajasuoja näin heikko? Niin, että tämmöinen kansainvälinen yritys voi toimia oman päänsä mukaan. Ja se on niin kuin tavallaan monopoli täällä, jollei sitä Linux-järjestelmää, Linux-sähköpostia osaa käyttää. Oikein hyvä tähän se lienee. Kevään jatko ja koittakahan pysyä pystyssä. No niin, heippa. Ja ottaa päähän vähän sellainen juttu, kun nykyään kaikki on sähköisesti ja taas sähköisesti aina pitää ottaa yhteyttä. Mutta hyvänä aika, kun ei puhelimella saa minnekään yhteyttä. Ennemmin oli parempi. Oli puhelinluettelo ja siitä näki suoraan heti. Ja kun siihen numeroon soitti, niin siellä tuli normaalisti vastaus, niin kuin sai jotakin tietoa. Mutta nykyään ei. Saat odottaa ja ei tässä muuta. Kiitos. Täällä täysin ymmällään ja kiukkuinen espoolainen. Kuinka voi olla mahdollista, että Espoossa ei voi vaihtaa terveysasemaa enää sähköisesti? Eipä se enää onnistu. Täytyy tulostaa 2 paperia ja kenellä nyt on tulostimia kotonaan. Ja sitten täytyy kiikuttaa 1 paperi sinne oman nykyiseen terveysasemalle ja toinen sitten sinne uudelle. Että mitä ihme meininkiä täällä nyt tapahtuu, että johan nyt on markkinat, että tosiaan ollaan täällä nyt niin sanotusti huulipyöreänä, että äkkiä nyt hommat hoitumaan netin kautta, kuten ennenkin. Kuulemiin. No niin, vanhempi vaari täältä Pohjanmaalta. Mikä siinä nyt on, kun ei päästä mihinkään edes puhelimella? Saatikka sitten, että saisi muuten yhteyksiä. Yritin tässä mennä tänä päivänäkin, niin se oli ennen puolta 12 tuonne asioimispaikkaan, niin eihän sinne päässyt sisällekään pankkeihin. Ottakaapas nyt se lusikka korjasti käteen siellä. Eihän tämä ole mistään kotoisin, kun ei puhelimella pääse mihinkään. Hei. Virtanen vaan päivää. Nyt täytyy saada jotain parannusta. Tämä on niin vinoon kasvatettu kansa. Kiitoksia. Vinoon on kansa kasvatettu, siinä kuulimme. Tuossa kun aiemmin mainittiin siitä, kuinka puhelimella ei asiointi onnistu enää yhtä hyvin kuin joskus ennen, niin taitaa muuten päteä soittamiseen ihan ylipäänsä. Kommunikointi tapahtuu nykyään niin vahvasti tekstitse, että puheluahan melkein säikähtää, onko jotain tapahtunut. Jos mieluummin naputtelee viestiä kuin soittaa, niin sitten oikea osoite tänne Kansanradioon on esimerkiksi kansan.radio@yle.fi. WhatsAppin kautta voi myös laittaa viestiä. Oikea numero on 044 55 154 64. No hei, eläkeläinen täällä. Mua harmittaa se, että saako tienauraaja juuda lunta mun nurmikentän pihalle. Harmittaa, kun mulla on niin paljon lunta, että mä pystyn itse lykkimään mitään. Kiitos, hei. Eläkeläinen Espoosta päivää. Taloyhtiö on ottanut avainvakuutuksen. En ole koskaan kuullut muilta tuttaviltani avainvakuutuksesta. Ei mainittu, mikä on vakuutusyhtiö ja paljonko tämä maksaa asukkaille. Siinä on semmoinen pykälä olevinaan, että yhden kerran, jos hukkaa avaimen, niin maksetaan 300 edestä korvausta. Että minä olen asunut täällä 50 vuotta, enkä ole vielä hukannut avaintani, että mikä tämä tämmöinen vakuutus on ja kuka sitä myy, kiinnostaisi kovasti tietää. Kiitos, kuulemiin. Papparainen, joka on 90-vuotias. Minä vain sitä ihmettelin, että kyllä se on tämä valtio mennyt aika rosvoksi, että
vettä myypii nyt, niin sitä otetaan heti puolet päältä tuloista. Ei sitä ennen ollut näin. Ja sitten kun siihen tulee tämä korjaus ja siemennykset ja muut, niin ei sitä jää kyllä vettän tuottajalle mitään. Mullekin soitti, että myy mettiä, mies, että ei varmasti myy, että siltä ei saa penniäkään, kun ne ennen vain. No joo, pitää koittaa taistella. Joo, hei. Eläkeläinen Lappeenrannasta toivottaa aurinkoista päivää ja kiitos Kansanradio-ohjelmasta. Ihmettelen näinä säästämisen aikoina, mitä ihmeen erikoista sinne presidentin käytössä olevaan Mäntyniemeen rakennetaan tai muutetaan 55 miljoonalla. Eikö edullisemmin voisi rakentaa? Kiitos, että sain kertoa ihmettelyn aiheeni. Annika Saarikon esitys, miten Suomen menoja vähennetään. Hän esitti tämän tunnijunan poistamista kokonaan. Ja olen kyllä aivan samaa mieltä. Ei tarvita Helsinki-Turku-rataa eikä Helsinki-Tampere-rataa, että suunnittelu pitäisi poistaa heti kokonaan eikä 15 päivää. Ja nämä voitaisiin käyttää tätä säästettyä rahaa tuonne haja-asutusalueiden maanteiden päällystämiseen. Ja sitten tästä syntyvyydestä, kun Suomessa kuulemma syntyy vähän lapsia. Tämä nykyinen presidenttiparikin olisi voinut tehdä jo sille Aarolle leikkikaverin jo aikoja sitten. Ja vielä kolmannenkin. Ja tässähän tätä nyt jo olikin tarpeeksi asti. Keskusta-opiskelijoilta ehdotus. Eläkeläisten tukia leikattava ja verotusta kiristettävä. Millähän olkapäillä ja lihaksilla keskustanuoret tämmöistä ehdottaa, koska koko tämä niin sanottu hyvinvointi Suomessa on näillä samanlaisilla eläkeläisten aikaansaama. Kakarat. Kannattaako teidän edes lähteä kouluttaa, kun ette tiedä Suomen historiasta, ette ymmärrä sitä? Missä te silloin olitte, kun Suomen historiaa luettiin ja kansainvälistä historiaa luettiin? Tyhmiä olette, jos eläkeläiset on ansainnut omat eläkkeensä ja epäilen, että ne maksaa etenkin vieläkin teidän opintolainoja ja tukia. Olette vanhempien ja esivanhempien niskassa, että tänne vaan. Mä sanoisin näin nuoriso, että tässä tapauksessa, että hävetkää. Kiitoksia. Täällä on kuule 25,5 vuotta vanha mummeli. Niin minä vaattoisin mielipiteitä tuohon sote-alueesta, kun nyt joka paikassa pitäisi säästää. Mutta mikähän siellä loppujen lopuksi takana on tuossa koko hommassa? Hallituksellahan ei siellä ole muuta kuin, että menkää yksityiselle. Ja minä olen nyt tässä päättänyt, että kun en minä pääse tuonne lääkärin eikä saa aikoja, sanotaan, että olet käynyt niin monta kertaa. Niin minä olen tässä hunteerannut, että minäpä lähden pyytää tuonne eläinlääkärille, jos pääsis eläinlääkäriltä saisi aikoja. Ja siellähän on samalla lailla pelit ja vehkeet ja näköjään hoidetaan niin hyviä noita kissoja ja koiria ja kaikkia, kun katsoo televisiossa. Että semmoista tässä selkäsärky olisi niin pirun kovaa vai mikä mahtaa olla, mutta onko iskiä, vaan epäillä, että se ei ole iskiä, niin kuin mulla on kerran selkä leikattu siitä, että täällä on vain yksi murmeli. Ei. Kansanradion postiosoite on Kansanradio PL 87 00024 Yleisradio. Nimettömänä pysyvä henkilö on laittanut kirjeen, jossa lukee, että hyvät vanhemmat ja opettajat, kertokaa lapsille ja oppilaille, että kiusaamisesta tulee kiusatulle paha mieli. Kirjoittajan mukaan empatia ja myötätuntokyky ovat tärkeitä ja ne pitäisi oppia. Pitäisi myös oppia, mikä on oikein ja mikä väärin. Ei pidä varastaa, ei pahoinpidellä eikä käyttäytyä rumasti. Koulukiusaajat ja heidän vanhempansa tulee saattaa vastuuseen teoistaan ja nimet rikosrekisteriin. Jos kiusattu joutuu olemaan poissa, on kyseessä oppimisen esto ja kouluruokailun esto. Lisäksi sillä on pitkäaikaisia vaikutuksia terveyteen. Kaiken vapaakasvatuksen kitkemisessä on suuri työ.
Vanhemmilla koululla ja kirkolla on tärkeä tehtävä. Etenkin kirkon rippikoulutyö pitäisi olla esillä kaikkien vaatimuksena ja velvollisuutena. Yhteiskunnalle koituu säästöjä, jos pahoinvointi ja epäjärjestys vähenevät. Kansanradio, hyvät sunnuntait. No täällä Eemi Talonen, hei. No terve. Tämmöistä asiaa tuli mieleen, että nyt kun tuo kiusaaminen on niin ylenpalttista. Puhutaanko kouluista vai työpaikoista? Joka suunnalla. Kadulla. Ihan joka suunnalla. Siis sehän on katos myös se, että sehän alkaa kotoa. Pitäisiköhän Suomeen laittaa tuohon neuvolatoiminnan yhteyteen ihan pakollisena kasvatusvalmennus. Okei, kasvatusvalmennus vanhemmille, uusille vanhemmille, joo. Niin, neuvolatoiminnan yhteyteen olisi helppo se kytkee. Mutta mikä tässä sitten olisi hyvä kannustin? Tätä vissiinkään ei muualla maailmassa ole. Tästähän voisi tehdä samanlaisen vetonaulan kuin tästä suomalaisesta koulujutusta, joka on nyt niin maailman kuulu. Niin saataisiin tästä tämmöinen toinen sitten saataisiin sanoa taas, että Suomi mainittu. Suomi mainittu, totta joo. Mutta tämä olisi ihan, kun ajattelee näitä ihan oikeasti sitä, mulla on itselläkin lapsia. Kyllähän se on, että lapsia ottaa mallin kotoa. Myös kotoa kyllä ehdottomasti. Paljon viisaampi kuin me luullaankaan me aikuiset. Joo, kyllä se aika kärppänä tarkkailee lapsi, se on, että mitä vaan. Siihen tarttuu kaikki. Ja minkäköhänlainen se sitten olisi se ikään kuin kasvatuskurssi? Tietenkin kasvatusasiantuntijat pitämään tämmöisiä luentoja. Synnytysvalmennuksen ihan samalla reissulla. Voisi ajatella näitä ensin synnytysvalmennus tai ensin se kasvatusvalmennus. Mutta saman kimppaan niin ei tuli semmoisia ylimääräisiä juoksia, eikä voisi vedota siihen, että emme joudeta. Niin. Mitenkä me varaudutaan siihen, kun ihmiset sanoo tuohon, että no siitä tulee ylimääräisiä kuluja ja ei meillä ole rahaa? Eihän mitä kuluja siitä tulee? No jos siihen pitää joku henkilö palkata pitämään, niin kuin sanoit, ikään kuin luentoa tai opettamaan. Niin. No totta kai, mutta onhan niitä opettajia, nehän voi ottaa kasvatustieteilijöitä, nehän on just esimerkiksi lasten tarpeen opettajat. Tässähän on juuri se, että jos tämä onnistuisi tämä kasvatus sillä tavalla, kuinka paljon säästettäisiin näissä lasten psykologisissa ongelmien hoitamisissa ja mielenterveyspuolella. Niin ne, jotka nyt tekee mielenterveyden niin sanottua korjaavaa työtä, niin silloinhan ne tekisivät sitä mielenterveyden tämmöistä ennaltaehkäisevää työtä. Totta, ennaltaehkäisevä. Ehkä se on se taikasana, millä saataisiin... Se on se taikasana, millä jos ne rahasta rupeaa puhumaan. Niin, ennaltaehkäisevä, joo. Ehdotus todella isoon ongelmaan. Minä kiitän, kun soitit. Mä jään kuuntelemaan. Joo. Hei, oikein hyvät sunnuntait. Kuule, sitä samaa tulee. Yes. No niin. Moi. Kouluihin olisi saatava ehdottomasti vähintään puolet miesopettajia. Tällä hetkellä on melkein kaikki naisopettajia. Hyvin vähän on enää miesopettajia, eikä ollut paljon muulloinkaan, että koulut tarvitsevat miesopettajia. Lapset tarvitsevat semmoista aivan kuin isällistä tukea ja isällisiä opettajia ja myös semmoisia isokokoisia miehiä opettajaksi, jotka on myös koulun rehtoreina, että kouluun saadaan kuriin paljon paremmin sieltä kautta. Joo, hiukan totuutta tästä maailmasta. Ympäri maailman nähdään merkkejä huolestuttavasta kehityksestä. Nuorten miesten ja naisten arvomaailmat erkanevat toisistaan. Ilmiö on nähtävissä etenkin taloudellisesti kehittyneissä ja avoimissa yhteiskunnissa, myös Suomessa. Arvojen erkaantumisen taustalla vaikuttaa etenkin koulutuksen ja työmarkkina-aseman kasvava epätasa-arvo. Muistelemme aikaa, kun vielä mies oli perheen pää ja naisten paikka oli kotona hoitamassa lapsia. Nyt ollaan menossa väärää suuntaan, jota on länsimaiden näiden vapaiden mukaan tasa-arvomaiden aiheuttavaa. Ei muuta. Hei Kansanradio, näistä TV-ohjelmista. Kyllä inhottaa nuo sarjat aina, kun on aina vanhempi mies ja nuori nainen. Totta kai, koska käsikirjoituksen laatija on mies. Entä tosi elämässä? Siis mehän tiedetään, mitä vanha mies ajattelee, mutta mitä ajattelee se nuori nainen, kun on sen vanhan miehen rinnalla ja ajatteleeko mitään? Terveisin, ei käsikirjoittaja.
Kansanradioon soitit oikein hyvää sunnuntaita. Joo, Kaitsu tässä, morjesta. Terve Kaitsu. Ihan kuuntelin tuossa pääministeriä tuossa haastattelutuntia, mutta yhtä asiaa mä kauheasti ihmettelen, että mistä ne luo niitä työpaikkoja. Sitä ei ole kukaan kysynyt näitä päättäjiltä, että kun nyt niin on tämmöinen buumi, että nyt joka paikassa on YT-neuvottelut, vai mitkä nämä neuvottelut nyt on, vähennetään joka puolelta väkeä, niin mistä nämä tekee nyt niitä työpaikkoja? Eikö musta tuntuu ainakin, että näillähän on ihan selvä tarkoitus, että saadaan näille maahanmuuttajia tekemään halvemmalla näitä töitä, kuin mitä nämä meikäläiset nyt tekee tätä työtä. Eli sinä pidät tätä varmana? No, tämähän on ihan selvä juttu. Mitäs muuta vouhottaisi? Sitten toinen asia, mikä mulla on mielessä. Kerro vaan. Nyt kun lakkoillaan, saavutetaan jotain etuja, jos saavutetaan ja ollaan saavutettu aikanaan näitä etuja, mistä kaikki työläiset pääsee nauttimaan sairauslomista, kesälomista ja tämmöisistä, niin mä ajattelin, että jatkossa voisi olla tämmöinen asia, että tämä nyt ei ole tietenkään mahdollista toteuttaa, mutta ajatuksena, että lakkoilijat sais ne edut, mitä ne ajaa lakoissa, jos ne saa niitä etuja. Ja sitten ne, jotka on ollut töissä, eli rikkurit, ne ei saisi niitä etuja. No niin, okei. Eli siitä niin tulisi sellainen rangaistus ikään kuin. Niin, ei se mikään rangaistus ole, mutta siis sehän on ihan selvä, että ne jotka lakkoilee ja ajaa asioitaan, niin nämä vaan nauttii, tulee ja kerää marjat. Eikö niin sano, että miten kakunpäältä kirsikat? Kakunpäältä kirsikat, näin just. Niin, eihän tätä nyt pystytä millään toteuttamaan, mutta ajatuksena niin mulla kävi vaan mielessä tämmöinen ajatus. Jos ei ole valmis taistelemaan jonkun asian puolesta, niin sitten ei saa myös sitä palkintoakaan. Siinä iso kysymys ja iso ehdotus. Mistä tulee ne työpaikat ja miten reilusti jakautuu työtaistelutulokset? Näin on. Ei tässä muuta kummempaa. Kiitos paljon, kun soitit Kansanradioon ja hyvät sunnuntait. Kiva. Yes. Kiitos. Moi. Minua on alkanut jurppia nämä lakot tosi paljon. Niin ehdottaisin, että liiton miehet pukisivat haalarit päälle ja alkaisivat töihin. Kiitos. Aits morjes. Kuuntelin tuossa sunnuntaina pääministerin haastattelutuntia, niin siellä tuli AY-liikkeen ja hallituksen yhteistyöstä lainausmerkeissä. Orpo sanoi, että he neuvottelee, kyllä he neuvottelee, joka komiteassa neuvotellaan. Ja seuraavassa lauseessa Orpo sanoi, että hallitus ei tule perääntymään. Niin mistä ne neuvottelee? Neuvotteleeko ne jostain istumajärjestyksestä vai kuka avaa oven ja lähtee ulos? Ihmettelen vaan, että eipä tässä muuta. Kiitoksia kuulemiin. No Veikko Mullainen tätä Keski-Pohjanmaalta päivää. Rupesin tuossa soittamaan, kun katselen tätä välikysymystä tässä televisiosta. Ja taas tällä kertaa tuossa välikysymystä, kun käsiteltiin, niin tuli näitä, jotka on hallituksessa, niin näitä kysymyksiä tuli tänne 8 kappaletta sieltä, että eiköhän tämä ole nyt mennyt ihan toiseen laittaan tämä niin entisestä, mitä oli ennen ne eduskuntakyselyt. Nyt on hallitus, joka siellä kysyy ja vastaa. Jopa 2 vastausta annetaan sille hallituksen edustajalle, kun hallituksen oma puolue kysyy. Piippu puhuu. Nyt on niin, että tämä meidän tuleva uusi presidentti, niin minä sanon vaan, että voi poikaparka, mihin keitokseen hänet kansa äänesti. Hän on teoreetikko. Pekka Haavisto olisi ollut käytännön ihminen. Ja minä olen sitä mieltä, että käytäntö on kaiken isä ja äiti. Teoreetikoilla ei nyt olisi aikaa minun mielestä tässä ajassa. Saatan olla väärässä, en tiedä, mutta sanopahan vaan, että voi poikaparka Alexander Stubb.
toivottavasti pysyt hengissä. Joo, eikö minä semmoinen asia, minä haluaisin vielä soittaa, kun minua jäi harmittamaan nuo presidentinvaalit, kun kyllä se Paavo Väyrysen olisi pitänyt voittaa, kun minä ja sitten tuo naapurin Aslakka, me ollaan kahdestaan. Me kyllä kannatetaan sitä Väyrystä, mutta ei se riittänyt se 2 ääntä. Ei mulla muuta, kiitos, ei. No niin, savolaisukko täältä huilatessaan rupesi soittelemaan, kun on pitkä matka ja pimiä tie. Mutta aihe on tämä, kun nämä toimittajat nyt yritti näiltä 2 resivuuttenttiehokkaalta väkisen ehtiä niitä eroja. Mitä eroja niissä nyt on? Niin rupesinpa miettimään, että eikö kukaan kysynyt tekoälyltä? Sehän se olisi varmaan voinut kertoa, koska siltähän sitä kysellään tänä päivänä vaikka mitä. Mulla on kyllä niihin eroihin ihan selvä mielipide. Niitä on 2. Toinen on vihervasemmistolainen ja toinen on oikeistoliberaali ja toinen, missä ne ero on sukupuolisessa suuntautumisessa. No nyt tämän lausunnon jälkeen saattaa alkaa jonkunlainen someraivo, mutta alkaa. Minä en siellä oo ja siihen on 3 syytä. En kerki, en osso eikä kehitty. Että tämmöstä. Hyvää iltaa. Tuossa ennen kuin kuullaan, että miksi särkylääkkeet halutaan kauppoihin, niin luenpa yhden tänne saapuneen sähköpostin. Vanhus 78V on miettinyt, että mikä tekee tämän maan niin onnelliseksi maaksi. Ensimmäisellä sijalla on se, että meillä on aina puhdasta vettä juoda ja peseytyä. Olisi kauheaa elää ilman puhdasta vettä. Toinen tärkeä asia on sananvapaus. On tärkeää, että saa rauhassa olla eri mieltä, kunhan nyt ei ryhdy kansan kiihotukseen tai terroritekoihin. 3. tärkeä asia on se, että saadaan ilmaiset rokotukset, kun nyt vaan viitsii itse pitää huolen ja käydä ottamassa ne. Ja 4. on se, että meillä on niin hyvät kirjastopalvelut. Olisi minultakin jäänyt vähin lukeminen ilman kirjastoja, joissa aloin käymään jo 8-vuotiaana. Kirjasto on elämässäni merkinnyt paljon. Ei köyhissä kodeissa ollut kirjoja. Isällä nyt oli joku tietokirjasarja ja muutama poliittinen kirja. Nämä nyt tulee mieleen näin äkkiseltään. Minusta olisi mukava kuulla toisten ajatukset, että miksi he ovat mielestään olleet onnellisia. Tällaisen sähköpostin lähetti siis vanhus 78V. Se on vaan kummallista jahkaamista tuo, että kun kauppoihin haluttaisiin kaikki nämä käsikauppalääkkeet, kaiken maailman aspiriinit ja pisterinit myyntiin. Että niitä saisi sieltä sitten itse palvelusti ottaa, ihan niin kuin otat leipää ja sokeria ja kaikkea muutakin kaljaakin, niin eihän niitä nyt ruokakaupoissa helvettiä ota myymään. Kyllä juttu niin on. Ruokakauppiaat on niin kateellisia vaan apteekkareille. Sehän siinä ajaa tätä asiaa. Että kyllä nyt täytyy vaan pysyä apteekin hyllyllä nämä pillerit ja pullerit. Täällä on tämmöinen aikuinen äijä Lounais-Suomesta. Mä ihmettelen näitä kaupan mainoksia tai niitä systeemejä ylipäätänsä, kun täällä oli erässä kaupassa, niin 4 kahvipakettia sai 10. No mä kävin kaupassa ja löin 10 tiskiä ja kassa sanoi, ei se onnistu näin, että täytyy olla appi tai joku mikä lienee. Ja mulla oli plussakortti taskussa. Mä sanoin, että ei toivota. Mikä semmoinen appi sitten on? No se on puhelimessa joku systeemi, en muista mitä se sanoisi. Että onko mulla puhelin, se kysyisi. Mä sanoin, on. Mä sanoin, laita sä siihen semmoiset appit sit, niin mä saan bisnekset hoidettua. Ja mä lykkäsin puhelimen sin likan kätteen ja likka katsoi, ei tähän saa, tää on niin vanha puhelin. Mä sanoin, mikä vanha? Sehän toimii ihan hyvin. Joo, mutta tähän ei saa appia. Sitten mä kysyisin sitä, että täytyykö musta ostaa monen 100 euron puhelin, että mä saan haettua kaupasta, tavallisesta maitokaupasta otan tarjoukset. Ei tästä tule yhtään mitään. Että terveisiä vaan tämmöinen vanhempi äijä täältä, kuka omistaa vähän vanhemmallisen puhelimen. Joo, Kalevi täällä päivää. Olen eläkeläinen ja yrittäjä eläkkeellä ja aikoinaan maksanut kovat hinnat siitä yrittäjäelämisestä ja
silloin on jäänyt eläke sen ajan mukaan ihan toimeen tulevaksi. Mutta nyt on sitten aikaa mennyt niin paljon, että sillä eläkkeellä, jonka silloin maksoin, sillä ei enää elä missään nimessä, kun kaikki hinnat on noussut niin suuriksi. Eli jossain mennään, mutta missä mennään, menee päin mäkeen. Eipä muuta. Moi. Olin tuossa Tukholmassa käymässä viikonpäivät, niin mä ihmettelen, että ei siellä ole ruoka noussut tällä niin kuin täällä Suomessa. Että täällähän on molemmat nämä kauppaketjut, jotka on suomalaisia, on kai se tuo Lidlikin noussut hinnat, mutta näissä on noussut ihan huimasti. Mä oon tuommoinen 30% halvempi oli ruoka tuolla Tukholman kaupoissa. Miten tämä on mahdollista, että täällä nousee koko ajan hinnat, vaikka ne puhuu, että ne laskee. Että jokuhan täällä vetää kovasti ohi. Särkylääkkeet, sama särkylääke, mikä Suomessa vissiin valmistetaan, niin se on siellä puolet halvempi. Kiitos, ei muuta. Hyvää jatkoa. Kansanradio on hyvä paikka, mihin saa soitella. Toive sellainen, että ne loppusointuiset runot on sieltä, mihin ei aurinko paista. Kokeilkaapa mieluummin vaikka tankarunoja. Loppu. Kello ylitti puolen päivän. Hän saapuu ihmisvastaaja. Kuuntelee mitä sanot, lupa purkaa huolensa. Laskettiinko tuo nyt sitten sellaiseksi äsken toivotuksi tankarunoksi? Ei varmaan mitenkään onnistuneeksi sellaiseksi, mutta mielestäni se vaadittava tavumäärä meni siinä oikein. Puhelinnumero tänne on 0800 154 64. Aina lähetyksen jälkeen 3 tunnin ajan paikalla ihmisvastaaja. Vaan ennen ihmisvastaajan vuoroa tähän loppuu vielä muun muassa muistutus yhdestä perusasiasta. Eli se, että samaan aikaan ei voi ängetä sisään ja ulos. Tai totta kai niin voi tehdä, mutta sen ansiosta kaikki ovat sitten myöhässä. Hei, iso kiitos kaikista viikon aikana tulleista puheluista. Lasse Olkinuora toivottaa mainiota loppupäivää. Järvenpäästä soittelee eräs havainnoitsija. Minua harmittaa lähijunissa ja metroissa toistuva ilmiö, jossa uudet matkustajat tukkivat sisäänkäynnit ennen kuin pois jäävät ovat päässeet vaunusta ulos. Esimerkiksi Kööpenhaminassa lähiliikenteen matkustajat iästä riippumatta ryhmittyvät sopuisasti ovien molemmin puolin päästäen samalla asemalla jäävät matkustajat ensin pois. Toivotan kaikille aurinkoista kevään alkua. Hei hei! No, hyvää huomenta tässä taas. Tutkiskelen ja mietiskelen kun syy on sekoittanut arjen täysin ja sitä on, niin voisin kyllä varoittaa, että nämä romukaupan vaatteet, niin kutsutut käytetyt vaatteet, nehän voi olla ihan täyspunkteja, ne kyllä näkyy, jos oikein tutkii, mutta esimerkiksi syyhypunkki on niin pirun pieni, sitähän ei huomaa, eikä ne lähde pois, vaikka te niitä parvekkeella pitäisitte ja mitä tekisit. Niitä voi olla vaikka kuinka paljon. Mitä enemmän ostatte näitä käytettyjä second hand vaatteita, niin sitä enemmän punkit lisääntyy. Voisin vain varoittaa, että kannattaa olla aika tarkkana. Hyvää päivän jatkoa. No kun se yksi rouva siellä sanoi, että ei ollenkaan jenkkaratio.